Yksi ratkaiseva tekijä oli ainakin se, että hyvin usein kun haastateltiin sitä käyttäjiä, niin sitä kehuttiin. Sitten taas harvoinhan ERPiä kehutaan, että yleensä se on semmoinen, että tämä on tässä ja tässä huono. Ja sitten totta kai se myöskin näytti hyvältä, että se niin kuin oli sitä, mitä me oltiin hakemassa ja siinä oli ne kaikki toiminnat. Ja sitten käyttäjien kehut siihen päälle, niin se oli aika helppo valinta siinä loppupeleissä. No meidän varmaan niin kuin ensimmäinen ja ehkä suurin syy oli se, että me päästäisiin tuota tuotantoa hallitsemaan niin kuin vähän paremmin. Eli meillähän saattoi olla 100 tonnin viikko, mikä tehtiin 3 päivässä, tai sitten 50 tonnin viikko, mitä me ei saatu edes valmiiksi. Että nythän me pystytään kuormittamaan tuotantoa niin kuin reaaliaikaisilla ajoilla. Ja se oli se, niin kuin se tärkein syy, miksi me lähdettiin tähän vaihtotyöhön. No me vertailtiin 3 eri järjestelmää. Että ajateltiin, että nyt kun lähdetään tämmöiseen vaihtotyöhön, niin tehdään se sitten huolella. Ettei vaan oteta ensimmäistä, mikä vastaan tulee. Ja se prosessihan kesti jonkun puoli vuotta, että me käytiin muutamissa firmoissa tutustumassa heidän ERP-järjestelmiinsä ja tämmöisiin, että sitten päädyttiin monitoriin ja siihen oli omat syynsä. Koko henkilöstö osallistuu monitorin käyttöön, eli työntekijät myös leimaa töitä, mitä ne tekee, ja tätä kautta päästään käsiksi siihen jäljitettävyyteen ja kuormitukseen ja ihan kaikkeen mahdolliseen, mitä tämä tehdas vaatii. Suurimmat hyödyt jäljitettävyydessä on tietysti se, että jos me kaikki ihmiset tekee välillä virheitä, myös me, eli maailmalle kun menee viallisia komponentteja, niin me päästään käsiksi niihin syihin, että miksi näin on käynyt. Henkilöstö otti kyllä niin kuin monitorin tosi nopeasti niin kuin haltuunsa. Ja siinä varmaan auttaa se, että se monitori on kuitenkin ohjelmana semmoinen, että se toimii samalla logiikalla joka paikassa. Että kun yhden osan on opetellut, niin toista kun vähän katselee, niin yleensä siihen pääsee niin kuin kärryille heti. Edellisen kanssa meillä oli käytännössä 3 päivän koulutus ja hoitakaa. Että tämän ERP-järjestelmän käyttöönotto oli paljon huolellisempaa mitä niin kuin aikaisemmin. Eli tähän varattiin puoli vuotta aikaa, että me saadaan se niin kuin toimiin ennen kuin sitä rantautetaan tuonne tuotantoon. No ennen monitorin käyttöönottoa niin käytännössähän asiakkaat vaan tilasi ja me ei myytiin niihin päiviin, mitä ne pyysi. Koska me ei niin kuin tiedetty sen tehtaan todellista läpimenon kapasiteettia. Tässä on tullut sitten just se muutos, että nyt ymmärretään se asia, että ei voi kuormittaa liikaa ja nyt meillä on siihen oikeat mittarit. Silloin kun järjestelmä otettiin käyttöön, niin eihän ihmisten käyttäytymistavat muutu ihan heti. Eli kyllähän meillä aluksi oli myös sitä ilmiöä, että silloin myös myynti vaan myi. Ja sitten yhtäkkiä ruvettiin huomaankin sitä, että meidän palkit menee katosta läpi. Niin nythän meillä on mittaristot siihen, joten myynti ja tuotanto myös keskustelee siitä asiasta, että hei, voinko mä myydä näitä 2 viikon päähän, niin et voi, jos meillä on tuotanto täys. No mehän ollaan käytetty monitoria nyt vasta puoli vuotta, ja onhan se totta, että ei noin iso järjestelmää oteta niin kuin laakista käyttöön. Eli nythän meillä toimii tuo tuotannon puoli, seurannat ja kaikki tämmöiset, mutta esimerkiksi varastoarvo meillä vie sohlaa ja samaten jälkilaskelmat. Mutta ne tietysti otetaan tässä sitten projekteiksi, että saadaan myös ne kuntoon. Ja tietysti kun mä oon itse yrittäjänä tässä mukana, niin mä ihan mielelläni seuraan tuotannon kuormitusta ja kuinka se vetää ja tilauskertymää ja laskutusta ja ihan kaikkea. Yhteistyö sujuu monitorin kanssa todella hyvin, että niiden koulutusten lisäksi tietysti kun itse opiskeli ohjelmaa iltaisia tällä ja lähetteli kysymyksiä, niin niihin sai aina vastauksia. Että tuntui siltä, että ei meitä jätetty niin kuin yksin sen ohjelmiston kanssa, vaan me saatiin sitä tukea aina kun me pyydettiin.
Että ainakin omasta puolestani pystyisin suosittelemaan tämmöiselle alihankkijafirmoille tai muillekin teollisuusyrityksille, koska Monitori on ihan selkeästi räätälöity tälle alalle, että siellä on kaikki ne asiat, mitä tämmöinen firma vaatii pyörittääkseen.